Kappa, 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 ei, kappa, kappa, kappa. Kappa, kappa, kappa. My kappa. Hei, jou, kappa. What's up, my kappa? Spämmi. Oho. Nyt ei jaksa enää. Joo, hyvä idea. Mistä mä saan sen tuolta? No TM takaa. Nice. Ja sit hypätään alas. Oho, vitsi mä onnistuin, Ebin. Go, go. Dessut kädessä, dessut kädessä, dessut. They're going B. Moral selkää. Joo, vessaan pilan. No niin, nyt ollaan käyty paskalla. Nyt taas ulos. Go, go, go. Meillä on tehtävä. Ei mä tipuit! Ai niin, ja sit pitää varoa, ettei tapa itteensä niinku liian montaa kertaa. Ihan hyvä, se oli eko. Ei tuu tänne boosti, mut mä keksin Mä en kyllä edes tiedä toimiiks se. Please jo, nopeasti. Me tohon. Eiku, sillä noin. Ei, siinä on näkymätön seinä. Pakoon! Vaikea. Ja sit seisoo. Noin. Tää on eeppisin ninja-spotti koko HL-pelissä. Et sä tiedä tätä? Siis tästä näkee tonne. Mä näen ne, tästä ois avikkaa ne kaikki. Siis sä voisit vaan hyppiä vetää scout jump shotteja tästä. I don't like it. I'm love it. Onks se B? Pakappa. Mut siinä on sit näkymätön seinä, että sä voit tippua siitä myös, et on varovainen. Ei! Et oo tosissas! Mä en tiedä! Ei se näkyvät! Mä tein siihen 1:8. Pysy vaan siinä. No kick kappa. Mitä vitsi? Joo, what the no. You don't know what this fun mean. Mä keksin muuten eeppisimmän spotin koko CSGO Universe. Tästä tähän.
Moikka! Let's be friends! Kill him! Yritä vaan. Eiku miten sanotaan, että niinku... Seriously. Good English, bro. Sano se, mä oon huono englannissa. Kappa, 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 kappa. Stick together. Get in and get out. Blokata tätä. Joo, puusti. Karkuun! Saadaan muuten reportit tästä. Spin bot activated. Hei, leikitään silleen meillä spinbotti päällä. Pistetään sensitivity. Viti 999. Kato Iver, kato muu. Ei pistetä se takaisin. Tuo on parempi näin. Jos spinbotte. Spinbotti activated. Oho. Pistetään, hei tiiätsä, menetään kohdalle, sit painat niinku, pistä scorebaria auki, sit pistä Terrain Wolf. Niinku siellä nimelle. Sit pistä siellä niinku Steam-messakin, sit spämmitää tälle kappa. Ebin. I have mega stupid team. Oh my god, really? No, tapetaan se. Blokitaan sitä. Tästä muuten tulee reportti. Blokitaan sitä. Blokitaan. Ei sieltä tulee tyyppi. Mä autoin sua. Tästä tulee bänni.
Nyt vois pelaa, mä pistän tää tryhardiksi. Nyt lähti tryhardi. Okei. Niin, mut kato, treeniharjoittelu.